Päällä moi! Vittu! Helvettiin mun paikalta! Mä sanon, että mä tappelen vaikka tästä. No vaikka tappelet siitä paikasta. Näitä minä hiilen. Älä nosta mulle haittia. Saipalle. Ei mun rääkiäski menee nyt. Ei kiinnosta, mutta se on joen pohtimispaikka. Niin, ja sä sanoit, että sä puolustat mua. Ehkä. Haluatko jalka enää nousta? Oi, anteeksi Jere. Sun pitää liimata. No, anna tänne mä liimaan. No pohditaan nyt jotain, Mitä me vittu! pohdimme? No en minä tiedä. Olkaa vittu ääniöitä. Ääniöitä, mitä muutakaan me ollaan. Au, au, au! Ei kannata pohtimista, että Jore ei osaa enää polttaa tupakkaa. Ei, mä menen tosta vieres, koska muuten se hyökkää vielä kimppuun. Se tulee kuin hyö. Ei se mitään. Hei! Ei, onko siellä olevan? Otanko kuvaa? Saadaan vähän parempaa kuvaa. Kato, tää tiilipää, vittu, tää on parhaimpia kavereita. Ei, kato tänne. Tää on Jere. Kattokas mikäs takaspoileri. Ei. Vittu, tää on Jere. Tää on Jore. Niin. Joren. Kokkikouluvideo teitä Mykkonen ei pysty kokkaan. Niin. Katsotaan ensi viikolla. Katsotaan taas. Joo, kyllä me näistä. Ai ei, 662, siis mietin nyt vittu. en mä tiedä, mutta Ei oo täällä on moni ihmetellyt, että kuka on tää Jere. Jere on tänne Tän kämpän entinen omistajan poika. kämpän entisen omistajan poika. Ja Jere ja Jerry, veljekset. Aleksi on taas Alvarin pikkuveli, mikä kuvaa nyt. Se on hyvä tyyppi. Pia on mun vittu paras siivoja ystävä. Ja Niin. No vittu, vaikka justiinsa imuroitiin. Akte on erittäin. vuoristo keski. Siinä on parempi on kovin känniä. Taitaa olla ihan tuossa päässä. No molemmat ne on aika pahoja. Ollaan me kyllä aika pahoja. Hulluja teot. Tässä nyt vaan istuskelee rauhassa. Kukaan ei huomaa, Tää Atte. on rauhassa, niin miten se on? Mennään rauhassa, niin saadaan kalaa. No niin. Ette te niin rauhassa osaa mennä. Sano siis mulle, että se kuulostaa Ei, no me nyt taas on ryppon päällä. Kukaan ei huomaa. Pikkusen niinku käy paksulla koneessa, että niin, ei ryppy ei oo hukassa vaan vittu, me ollaan taas siinä kännissä. Tai sinä olet kännissä. Sinä olet kännissä, emme me. Niin no ettehän te pitäisi. Ei, me ei tiedä edes mikä on alkoholi. Niin. Mitä se muuten on? Suorakaan, kun te ootte alaikäisiä. Eihän. Mutta mehän voimme yli-ikäisenä juoda täällä kuinka paljon halutaan viinaa. Aletaan Seppinen ärsyttää Jorella tää frontside-dollia kaikilla. Ette vittu laita sitä, kun korvit vuotaa verta. Ei, vuotaa perseestä verta, kun mä kuulen sen. Nyt tulee Se ei riitä Hys, hys. kuulet. Ei. Kuvas. Joo. Frontside Ollia. Tää on Joren lempibiisi. Jore tykkää. Ei! Arvaa miltä tää tuntuu musta. Tää on ihan kauheeta. Eikö se ole hyvä biisi? Ihan hirveetä. Mitä mieltä Atte on biisistä? Tää on niin täysin teollistettu paskaa, että tää on niin suunniteltu huippu helvetin paskaa. Eihän tämmöstä voi niinku
tää on niin pulssisti, et niinku... Siis onhan tää hieno, tässä on tää melodiakulku ja kaikki, että tää on niinku niin radiohitiksi keksitty biisi kuin olla ja voi. Sen takia tää on maailman paskimpia biisejä, mitä mä oon ikinä kuullut vittu oikeesti. Mä soitan nyt muuten Radio Suomi Poppiin. Ja Ei, sanon, että... me kuunnellaan loppuilta Frontside Ollieta. Eikä. Joo. Vaan, että jos se kerrankin vielä soi sieltä, niin mä lopetan sen kuuntelun. Se kanava. Tota just edes Kun mä tykkään kuunnella Radio Suomi Poppia. Ja mitä on? Niin, jos tää soi Radio Suomi Popilla vielä kerrankin, niin minä lopetan sen Radio Suomi Popin kuuntelun. Mä soitan sinne nyt. Mikähän se lähetät hakemaan tietokoneelta. Ei, kyllä se siitä. Anna mä kuvaan suoria. Kattokaa, ettei se voi olla musikossi loppuun. Ei no, on euro. Ei kun yksi. Siinä on Robin. Hyvä Robin. Mistä täytyy? Siinä on Jore. Jore, älä nyt kun hyvää musiikkia. Vittu mä kannatan koko tietokoneen tuon parvekkeelta pihalle. No niin, Jore, laulatut. Eli Jore tykkää tästä kappaleesta. Hyi vittu, et voi inhottaa. Nyt mä tehdään sellainen video, kun se... Sammuta se. Joo. Riittää aikaa.